de este metal bien usado. No niin, tervetuloa illan showhin. Täällä tulee olemaan, no te tiedätte varmaan ketä kaikki täällä on, eiks niin? Joo, Neljorel Veetu Vuori. Moikka, mikä tää on meininki? Oh my god, ihan crazy, täällä on ihan himona jengiä. Ihan sairaan siistiä, että tullut viettää tänne hiihtolomaan mun ja muitten vaikuttajien kanssa ja katsoa tätä meidän showta. Tämä on helpompi haaste kuin mun silmäkin. Me laitetaan leivit eteenpäin koko kielen tälle. Onnistu. Ja ei mennyt riittää aika. Siis tämä on ihan liian helppo haaste. Mennään tonne. Joo, laitetaan tonne. Antakaa leiville isot aplodit. Hei. Ja no niin. Nyt kaikki pelin mahdollette voitatte. Tehdään niin, että jos siirrytään tätä vähän keskelle, sitä korjaa.